Tervetuloa Storyfesteille, viimeiselle päivälle sunnuntaille ja viimeiselle osiolle, mutta sitäkin mielenkiintoisemmalle. Meillä on täällä tänään Virpi Hämeen Anttila, tervetuloa. Pistetään sut kuule heti tähän lauteelle, niin saat koko yleisön ja striimin sieltä haltuun itsellesi. Kiitoksia, kiitoksia. Myöskin kun mä oon tehnyt kirjailijavierailuja, niin tuntuu, että enhän mä oon koskaan niitä tehnyt, mutta onhan mä niitä tehnyt hyvin paljonkin. Mutta nyt on kiva olla täällä Kurikan kirjastossa ja puhua myöskin teille, jotka olette tuolla striimien ääressä noiden sähköisten välineiden, että ei tarvitse tulla tänne kaunista päivää tuhlaamaan kirjastoon. Mutta nyt mä voisin tosiaan puhua jonkin verran tästä omasta kirjailijan työstäni, miten minusta tuli kirjailija, minkälaista on olla kirjailija, minkälaisia kirjoja mä kirjoitan ja aikani tässä jorisen ja sitten te voitte esittää kysymyksiä siitä, mitä mä en ole tullut maininneeksi ja sanoneeksi ja mikä teitä kiinnostaa. Mä oon tosiaan ollut kirjailija semmoinen, mä ensi vuonna vietän 20-vuotiskirjailijajuhliani, eli mun esikoisromaani ilmestyi vuonna 2003, että siitä tulee sitten 20 vuotta. Se ei ole kauhean pitkä aika noin niin kuin kirjailijan taipaleella, koska kirjailijat tavasti kirjoittavat koko elämänsä ja ne kuolevat saappaat jalassa, eli kirjoittavat viimeisen saakka, eikä mullakaan ole suunnitelmia lopettaa sitä ja mennä eläkkeelle ennen kuin sitten se runosuoni ehtyy, sitten mennään eläkkeelle. Mutta tuo kertoo joka tapauksessa, koska mä en ole enää mikään semmoinen ihan nuori varsa ja vasikka, että mä en aloittanut sitä ihan elämääni sillä tuumalla, että musta tulee kirjailija, että mä tein ensin paljon muuta ja oikeastaan en tullut ajatelleeksikaan, että musta voisi tulla tämmöinen kaunokirjailija. Olin kyllä aina ihan niin kuin semmoinen aika notkea kirjoittaja koulussa, olin hyvä kirjoittaja todellakin, että ainekirjoitus oli mulla aina vahva aine ja meillä oli aika ankarat äidinkielen opettajat ja tämmöiset niin kuin ankarat myöskin ne numeroiden antamiset. Meillä oli periaatteena, että ainekirjoituksessa ei koskaan anneta kenellekään 10, ei koskaan meidän lukiossa. Niin minäpä nappasin sieltä sen historian ensimmäisen 10. Ja ikään kuin rikoin tämän lasikaton, mikä oli ihan mukava osoitus siitä, että minua pidettiin todella hyvänä kirjoittajana. Mutta mä jotenkin itse ajattelin, että mä oon semmoinen hyvä asiakirjoittaja ja tietokirjoittaja. Aika pitkään mä pysyinkin siellä tietopuolella kirjoittelemassa, vaikka mä olin semmoinen kaunokirjallisuuden hyvin ahne kuluttaja ollut ihan lapsesta saakka. Mä oon aina lukenut paljon, rakastanut kirjoja, kirjastoja, mistä mä aina lapsena raahasin ison muovikassillisen kirjoja kotiin. Ja aina kun mä raahasin sen ison muovikassillisen, niin mulla aina tuntui kotona se, että mä tuskin maltoin odottaa, että mä pääsen kotiin ja ne kirjat siellä sitten, ja mä avaan ne kirjat ja pääsen siihen toiseen maailmaan, mikä on niin ihana se, niin kuin se, että kirjathan on ihmeitä. Mä vieläkin ajattelen, että ne on ihmeitä, että miten mä muuten voisin elää monta elämää. No en muuten, kun mulla on nämä kirjat, ne antaa mulle tilaisuuden elää toisten ihmisten monet elämät ja päästä vieraisiin maihin ja toisiin aikoihin ja vaikka mihin. Niin mä oon aina kokenut kirjat semmoisena vähän semmoisena ihmeenä ja ehkä se juuri se kirjojen ihmeellisyys on jollain tavalla esti mua pitkään kirjoittamasta itse niitä, koska mä aina ajattelin, että ne on niin ihmeellisiä. Ja minä en ole ihmeellinen, niin se jotenkin tuntuu, että mitäpä minä tässä, pieni minä, kirjoittelisin. Mutta mulla oli semmoinen tausta kyllä, että mä tein kaikennäköistä kirjojen kanssa. Mä olin aina niin kuin ahkera lukija ja sitten mä kirjoitin kaikkea muuta, mutta
mutta mä niin kuin tein niin kuin uraani, voisi sanoa, aluksi siellä akatemian puolella, eli yliopistossa. Mä olin yliopiston opettaja ja tutkija ja nimenomaan kirjallisuuden tutkija kyllä, että se mun alani oli kirjallisuus ja että se viittasi sinne päin. Ja sitten kun se yliopiston leipä oli aika kapoinen, niin minä sitten täydensin sitä aluksi niin kuin kuvittamalla kirjoja, että mä lähestyin kirjoja niin kuin vähän toisesta suunnasta ja sitten kääntämällä kirjoja, että kääntämällä kirjallisuutta. Että ennen kuin mä rupesin itse kirjoittamaan, niin mulla oli tämmöisiä kirjoihin liittyviä sivutoimia, voisi sanoa, jotka sitten valmisti mua tavallaan siihen, että mä rupeaisin kirjailijaksi. Ja oikeastaan sitten, kun mun lapset oli pieniä ja mulla oli vähän enemmän vapaata aikaa, mikä tuntuu tietysti vähän paradoksaaliselta, jokainen, jolla on ollut lapsia, niin ei yhdistä isoa vapaa-aikaa pieniin lapsiin, mutta se johtui siitä, että mä jollakin tavalla, kun mä sain lapsia, niin mä olin aina vähän kaoottinen ja epäorganisoitu ihminen, niin mä jouduin yhtäkkiä niin kuin organisoimaan elämäni niin kuin sitten oikein kunnolla. Ja sitten kun ne lapset kasvoi siitä vähän isommiksi, mä huomasin, että hei, mulla onkin aikaa. Ja sitten kun mulla oli aikaa, niin mä rupesin kirjoittelemaan. Ja oikeastaan se oli se, että mä rupesin huvikseni sitten siinä niin kuin kirjoittelemaan pöytälaatikkoon. Kirjoittelin aika pitkään pöytälaatikkoon useamman vuoden ja useampia käsikirjoituksia ja kaikkia sinne pöytälaatikkoon kertyi ennen kuin sitten mulle alkoi tulla semmoinen tunne, että niin kuin että mä suhtaudun toisella tavalla siihen kirjoittamiseen, että se on niin kuin semmoista se on vakavampi kuin harrastus, että se on jotakin, mitä mä haluan tehdä ihan oikeasti. Ja siihen vaikutti osaltaan sitten se tuki, mitä mä sain kotoa, että mun mieheni suhtautui hyvin myönteisesti siihen mun kirjoittamiseen, niin se sanoi, että se sanoi vaan siitä, se pani vaan merkille sen, että kun mä kirjoitan, niin mä oon hirveän tasapainoinen ja onnellinen ihminen. Että tuntuu, kuin jotakin olisi koko ajan aikaisemmin puuttunut multa, joka nyt on olemassa. Ja se rohkaisi mua, että kirjoita ihmeessä, kun sillä on tuommoinen vaikutus. Ja sitten hän oli myöskin mun kirjoitusteni esilukija, että hän luki mun näitä varhaisia tekstejä. Niin ei tosi niitä ihan kaikkein varhaisimpia, mä en olisi kerrannut niitä näyttää kenellekään, mutta sitten niitä, kun mä tulin vähän rohkeammaksi ja sitten uskalsin näyttää hänelle niitä, niin hän sitten luki ja arvosteli niitä. Ja se palaute oli hyvin rohkaisevaa ja hän oli sitten myöskin se ihminen, se tekijä, joka sai mut lähettämään kirjani sitten lopulta tai käsikirjoituksen kustantajalle vuonna 2002. Ja mä olin saanut yhden niistä käsikirjoituksista semmoiseen vaiheeseen, että hän kun luki sen käsikirjoituksen, se oli romaanikäsikirjoitus, niin hän ei siitä muuta sanonut kuin, että ei hän tästä muuta sano, mutta sanoi, että lähetäpä kustantajalle. Että kokeiles nyt, että jos tämä saattaisi mennä. Ja hän oli ihan oikeassa, että kun mä kirjoitin sen sitten uudestaan ja lähetin kahdelle kustantajalle, niin toinen kustantaja otti sen aika nopeasti ja seuraavan vuoden kustannusohjelmaansa. Sitten siitä tuli mun esikoisromaanini Suden vuosi. Ja se oli sitten se, mikä sitten aloitti mun kirjailijan uraani. Että se alkoi tuolla tavalla mukamas hupsis-tupsis yhtäkkiä, mutta ei kirjailijuus tule hupsis yhtäkkiä. Että mä tosiaan kirjoitin useamman vuoden pöytälaatikkoon. Ennen kuin mä ikään kuin lähdin tälle niin kuin julkaisevan kirjailijan uralle. Ja mä luulen, että se on aina niin, että pitää olla satoja ja taas satoja sivuja niitä tekstejä, mitä kukaan ei julkaise, eikä olisi hyväkään julkaista, ennen kuin sitten tulee ne ensimmäiset sivut, jotka on julkaisemisen arvoisia. Että sitä pitää harjoitella ihan niin kuin kaikkia muita taitoja. Kirjoittamiseen ei ole semmoista koulutusta, kun niin kuin toisiin taideaineisiin ei ole semmoisia kirjoituskouluja ja niin kuin musiikkikouluja ja tämmöisiä taidekouluja, kuvataidekouluja, jotka sitten tekisi ihmisestä taiteilijan samalla tavalla, että samalla tavalla ei tule kirjailija ulos, vaikka kirjoittamiskoulutusta on, niin siellä ei ole semmoista, niin kuin semmoista vakinaista kirjoituskoulua, mistä niin kuin tulisi ulos sitten kirjailija, vaikka ne kyllä antaa kaiken näköisiä avuja
kirjoittamisessa on myös semmoisia teknisiä taitoja, mitä voi oppia ja niitä voi opettaa. Mutta jotenkin tuntuu, että jos jotkut asiat puuttuvat, niin on vaikeaa tulla kirjailijaksi. Se ei ole mitenkään välttämättä elämänkokemus, koska kaikilla on elämänkokemusta. Et se on semmoinen, että jos vähänkin elää elämäänsä ja katselee toisia ja itseään, niin on se materiaali, mistä voi tehdä kirjoja, kirjoittaa. Mutta se semmoinen tietyn sorttinen asenne siihen kirjoittamiseen, niin se on semmoinen, sitä on vaikea saada, jos ei ole semmoinen tietty semmoinen joku siinä. Se on varmaan ihan sama kuvataiteessa. Musiikissahan se on aika ankaraa, koska jos sä et ole musikaalinen, niin susta on vaikea tulla muusikkoa. Jotkut sanoo, että kaikki on musikaalisia, mutta se ei ihan pidä musta paikkaansa. Että kyllä sekin on semmoinen ominaisuus, jonka voi aika lailla nähdä. Mun mieheni esimerkiksi kuuntelee mielellään musiikkia, mutta ei hän pysty kuljettamaan melodiaa ollenkaan laulaessa, että hän ei ole. Hän sanoo, että hän ei ole musikaalinen sillä tavalla. Hän ei ole semmoinen luovasti musikaalinen, mutta hän tykkää kuunnella musiikkia. Että hän on sillä tavalla musikaalinen. Siinäkin on erilaisia tasoja toki. Mutta kirjoittaminen on semmoinen aika jännä juttu. Ja mä aina itse ajattelen, että mut puuttuu se just se tää. Anteeksi, mä en ole kauhean hyvä sormien napsuttaja, mutta jotenkin se semmoinen joku, oma ääni, sitä sanotaan vielä, oma ääni ja sitten joku se semmoinen oma tyyli ja oma semmoinen. Mutta sitten kun mä rupesin kirjoittamaan, niin kyllä se siellä oli, koska mä huomasin, että aika monesta niin kuin kävi ilmi, että ihmiset tunnisti mun tekstin. Että jos oli jossakin anonyyminä, niin mun kirjailijatoverini myöhemmin niin kuin tunnisti mun tekstini, vaikka siinä ei ollut mun nimeä. Että ne tunnisti, että ai, toi olet varmaan sinä, koska se lause on sinun lauseesi. Ja se on aika jännää, että kaikilla kirjailijoilla on oma lause. Niin hämmästyttävää kuin se onkin, niin on. Et mäkin pystyn tunnistamaan aika helposti kirjailijoita, jos mä näen näytteitä heidän tekstistään, niin mä näen nimettömänä, että kuka siellä on kirjoittanut. Vaikka ei siitä saisi niinku sitä aihetta selville, tai runoilija tai joku semmoinen, siellä kuuluu se ääni. Ääni ja tapa katsoa, koska kaikki näkee maailman omilla silmillä ja ne on aina ne on niin kuin ainutlaatuiset. No, nyt mä vähän eksyin tässä asiasta ja kerron oikeastaan sitä, miten musta tuli kirjailija. No, mä sitten kirjoittamalla tosiaan pöytälaatikko, mä etsin koko ajan sitä, että mikä se on se mun oma ääneni. Myöskin se, mikä on se mun oma muoto, niin mä aloitin kirjoittamalla pieniä tarinoita, niin kuin novelleja. Ja sitten ne vaan niin kuin venyi ja yhdestä tuli 1600 sivua pitkä. Ja mä totesin, että en mä ainakaan novellien kirjoittaja ole, että romaani on se mun laji. Että ei paikka kävi selville, että romaani. Että mä oon pohjimmiltani romaani. Mä tykkään isoista tarinoista, missä on historiallista syvyyttä, paljon henkilöitä ja sitten semmoisia mutkikkaita suhteita, missä kerrotaan niin kuin aika mutkikkaita asioita ja yleensä mielellään on semmoisia historian kerroksia myöskin, että siinä on niin kuin useita sukupolvia esimerkiksi näissä kirjoissa. Ja niitä ei saa mahdutettua tietenkään novelliin. Novelli on semmoinen vähän niin kuin runo, että se on semmoinen pikakuva jostakin semmoinen, että siinä ei saa kauhean paljon turhia turista novellissa, että romaani kestää jonkin verran turhaa turinaa, jos siellä on sitten paljon muuta. Ja just se semmoinen luontevan niin kuin ilmaisun löytäminen, kappaleiden rakentaminen, lukujen rakentaminen ja sitten ihan semmoisen romaanin kaaren rakentaminen. Se oli semmoinen, mikä piti opetella. Mua auttoi toki aika paljon se, että mä olin itse niin kuin kirjallisuuden tutkija ja mä samaan aikaan tein tutkimusta ja mä keskityin nimenomaan vertailemaan erilaisia tarinamuotoja keskenään. Mä olen erikoistunut vanhan Intian kirjallisuuteen, vanhan Intian niin kuin tarinakirjallisuuteen. Se ei ole aina proosamuotoista. Intiassa ei eroteta, niin kuin, että siellä niin kuin, jos joku on kertova, niin sitä ei sanota, että se on proosaa. Se voi olla runomuotoista tai ei-runomuotoista. Siellä on vain niin kuin se, että se on joko kertovaa tai sitten se on lyyristä runoutta. Ja se on sitten semmoista
vain lyyristä runoutta, mutta kiertovassa kirjallisuudessa on sekä runonmuotoista että proosamuotoista vanhassa Intiassa. Ja proosamuotoinen on se kaikista koukeroisin, mitä löytyy, ja kaikista vaikein lukea, mikä on aika erikoista. Mutta Intiassa se oli vain näin. Mutta joka tapauksessa tämä oli semmoinen materiaali, mitä mä tutkin, ja siinä mä aina mietin, että miksi tämä kertoo tämän tarinan paremmin kuin toi toinen. Mä usein niin kuin monta samaa tarinaa, esimerkiksi vertailin 4 eri versiota, ja yksi niistä oli se paras. Ja mä mietin, että miksi tämä on se paras. Ja siinä ihan niitä vertailissa, vaikka mä vertailin niitä ihan muista syistä, niin mä jollain tavalla sain sitten niin kuin opin sen, että mikä tekee tekstistä hyvän. Että semmoisen, että se on kirjallisuutta, se on tehokasta, se on niin kuin ottaa lukijansa, niin myöskin tämä tutkimustyö auttoi siinä. Minulla oli monenlaisia kirjailijakouluja. Oli tämä tutkimus ja sitten kääntäminen. Kääntäminen on aika hyvää kirjailijakoulutusta. Siinä joutuu miettimään, millä tavalla sanoo suomeksi sen, mitä toisella kielellä on sanottu. Ja usein siitä on monia tapoja, millä sen voi sanoa, mutta siellä on yksi se paras tapa myöskin jälleen. Millä tavalla sen voi sanoa. Et oikeastaan mä en ole koskaan käynyt semmoista muodollista kirjailijakoulutusta, mutta tämä oli mun kouluni, tämä tämmöinen tekstien kanssa pyöriminen ja niiden kanssa niiden tutkiminen ja niiden kääntäminen ja sitten lopulta niiden kirjoittaminen niin kuin kokeilumielessä, että mikä on se mun juttuni. Mutta tosiaan 2003 sitten ilmestyi mun esikoisteokseni ja sen jälkeen mä oon sitten, mä ihan tiesin heti, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä. Haluan tehdä, että se on se mun pääammatti ehdottomasti. Ja sitten mä myöskin tajusin, että mä oon aina halunnut olla kirjailija, mikä oli aika merkillistä, koska mä en ollut tajunnut sitä aikaisemmin. Mä olin jollakin tavalla torjunut sen ajatuksen just sitä, että musta kirjailijat oli jotakin niin hienoa, että mä en uskaltanut ajatella, että se on vähän semmoista suomalaista arvonkieltoa, että en mä tässä mitään, mä vaan niin kuin tollain. Tollain. En mä ole vaan niin olevina niin jotakin. Et varsinkin kun mä tuun semmoisesta suvusta, missä kaikki niin katsoo vähän niin karsaasti semmoisia ihmisiä, jotka yrittää olla parempia kuin toiset, niin se on ymmärrettävää, että sitten semmoinen kirjailijahaaveiden näyttely olisi tuntunut semmoiselta isottelulta, että mitä toi nyt luulee olevansa kirjailija. Että jotenkin niin kuin ei. Mutta jotenkin se vaan oli näin, että mä huomasin, että mä olin valehdellut itselleni, että mä olin aina halunnut olla kirjailija. Ja sitten kun musta tuli kirjailija, mä totesin, että joo, mä haluan olla kirjailija. Ja mä niin kuin näin sitten rupesin näkemään vaivaa oikein ammatillisessa mielessä, että mä pystyisin niin kuin kirjoittamaan mahdollisimman hyvin niin, että mä pääsisin julkaisemaan, kustantaja julkaisisi niin kuin mun tekstejä joka vuosi, jopa haluaisi mun käsikirjoituksia. Ja kyllä mulla on ollut sitten semmoinen aika mukava ura sen jälkeen. Mä kirjoitin aluksi tämmöisiä, mä en tiedä, miten niitä voisi luonnehtia lukuromaaneiksi, niitä välillä sanotaan, mikä on musta niin kuin hämmästyttävä termi, mitä niillä muilla kirjoilla sitten tehdään, jos näitä luetaan. Pidetäänkö ne sitten niin kuin oventolppina vai mitä niillä tehdään. Mutta jotenkin se tarkoittaa ilmeisesti semmoista jonkinnäköistä semmoista pulleata romaania, jossa on paljon ihmissuhteita. Se on se semmoinen eufemismi tai semmoinen kaunis sanonta sitten on lukuromaani tämmöiselle. Ja sitten semmoinen, mitä yleensä lukee naiset eikä miehet. Miehet ei lue lukuromaaneja. Ilmeisesti. Mä en tiedä, mitä miehet sitten lukee, mutta eivät ilmeisesti lukuromaaneja. Joka tapauksessa mä kirjoitin tämmöisiä, mitä lähinnä luonnehdittaisi lukuromaaneiksi, semmoisia ihmissuhdetarinoita aika pitkään, ajattelin, että tämä on se mun laji. Ja mä viihdyin niissä aika lailla. Musta oli hauska kertoa niin kuin ihmissuhteista yleensä sillä tavalla, jostakin, joka on mennyt pieleen ja miettiä, miksi on mennyt pieleen ja sitten tarkastella sitä pieleen menemistä ja korjaamisen mahdollisuutta. Se on aina musta niin kuin kiinnostava aloittaa siitä, mikä on väärin ja koettaa sitten jollakin tavalla sitä tilannetta korjata tai miettiä, että onko siihen korjaamiseen mahdollista alkaa jostain semmoisesta huonosta tilanteesta. Niin kuin tässä mun esikoisromaanissanikin on tämmöinen mies, joka on semmoinen hylkiö, että se on ammatissaan hylkiö, se vaimo on heittänyt sen kadulle, se on ihan omasta mielestään, sillä ei ole minkäännäköistä arvoa. Ja sitten se on tarina siitä, miten se löytää takaisin sen oman arvonsa, niin kuin sekä niin kuin ammatillisen arvonsa että sen arvonsa niin kuin miehenä, puolisona,
semmoisena, joka pystyy olemaan toiselle ihmiselle tuki, jota se ei koskaan oikein ole osannut olla. Et se on ikään kuin semmoinen tarina. Ja sitten aika monissa näissä on sitten tämmöisiä rikkoutuneita avioliittoja, myrkyllisiä vanhempi-lapsisuhteita, jotka ei aina korjaannu. Ne niin kuin lähtee tavallaan mun omasta kokemuksesta. Ei sinänsä, että mä olisin kokenut rikkonaisia avioliittoja, niitä mä en ole kyllä kokenut, mutta mä oon nähnyt niitä hyvin paljon. Erilaisia epäonnistuneita, nilkuttavia avioliittoja, rikkoutuneita avioliittoja, myrkyttyneitä avioliittoja, kaiken näköistä tosi pahaa. Mä oon nähnyt vierestä, vaikka mä en onnekseni itse niitä kokenut. Ja sitten tämä mutkainen vanhempi lapsisuhde on se, mitä mä oon nähnyt hyvin, hyvin paljon myöskin. Ja mun oma suhteeni mun omiin vanhempiini oli hyvin mutkikas. Ja sen käsittelyyn ei yksi elämä nyt varmaan riitäkään edes, koska se on myöskin muuttunut ajan mittaan. Sen jälkeen se on muuttunut erittäin paljon, kun he ovat molemmat kuolleet, kun mä käsittelen sitä edelleenkin sitä suhdetta sitten niin kuin aina uudelleen ja uudelleen. Ja kun he ei ole paikalla enää, niin minulla on jotenkin vaikea niin kuin päivittää näitä tarinoita ja miettiä myöskin, että niin kauan kuin mun veljeni oli elossa, niin mä pystyin päivittämään häneltä, että mitä hän tietää. Mutta sitten kun hänkin meni ja kuoli, niin mä oon niin kuin ainoa todistaja tästä. Ja mä koen semmoista tietynlaatuista vastuuta, että kun mä puhun siitä, niin mun täytyisi puhua jotakin. Ainakin silloin, kun mä puhun siitä niin kuin jotain, minkä mä haluan olla totta, niin mun täytyy puhua totta. Se on aika vaikeata. Ihmisen muistot valehtelee. Et sen mä oon huomannut aina, että ihmisen muisti ja muistot, ne ei ole välttämättä aina totta. Eikä se tarkoita sitä, että ihminen valehtelisi, vaan se tarkoittaa sitä, että se ihminen kertoo itselleen uudelleen ja uudelleen tarinaa omasta lapsuudesta ja nuoruudesta. Ja ne tarinat, se tarinamaisuus muuttaa niitä. Et se muuttuu fiktioksi vähitellen sekin. Mutta sitten kun mä toki kirjoitan fiktiota, niin mä voin valehdella ihan mielinmäärin. Ja se onkin sen fiktion hauska puoli, että mä voin kertoa kaiken ihan miten mä haluan. Ja se on jollain tavalla uskomattoman vapauttavaa. Se on vapauttavaa myöskin sitä omien niin kuin sotkuisten ihmissuhteiden tai sanotaan esimerkiksi mun käsittelemättä jääneiden vanhempisuhteiden takia, että mä voin käsitellä niitä sitten aina fiktiossa ja tuntea jollain tavalla, en mä nyt suoraan puhuisi terapiasta, mutta terapiaahan se on tietyllä tuosta terapiaa, että mä kirjoitan itseäni vapaaksi niistä asioista, jotka mua askarruttaa. Niitä on paljon muitakin toki kuin vanhempien ja lasten suhteet, että mulla on monia asioita, mitä mä haluan käsitellä. Esimerkiksi mä käsittelen sitä, että mikä luo perheen, mistä syntyy perhe ja sitä semmoista, että mikä synnyttää kiintymyksen toiseen. Että kun mä oon nähnyt paljon semmoisia perheitä, missä ihmettelee, että mitä nuo ihmiset tekee yhdessä, kun niillä ei ole mitään yhteistä, eikä ne ole sanottavammin kiintyneet edes toisiinsa, mikä perhe tuo on. Sitten mä oon nähnyt paljon semmoisia ystävyyssuhteita, jotka on paljon lujempia kuin perhesuhteet. Ja sitten voisi sanoa, että siinä on sisar ja sisar. Siinä on sisarukset tai veljekset tai siinä on vanhempi ja lapsi, vaikka niillä ei ole tämmöistä sukulaisuussuhdetta. Ja se on aina mua askarruttanut, että mistä nämä tulee nämä. Miksi ihmiset kiintyvät ja miksi ne eivät kiinny. Miksi ne on kykenemättömiä esimerkiksi kiintymään. Mun itseni on jotenkin, mä oon siinä itseänikin peilannut, mun itseni on ollut aina vaikea kiintyä ihmisiin, ehkä sitä varten, että mä oon jotenkin kokenut lapsena semmoista syvää turvattomuuden tunnetta. Ja silloin, jos kokee lapsena syvää turvattomuuden tunnetta, niin siitä on aina niin kuin varuillaan ihmisten suhteen. Että aina ajattelee, että mitä siitä kun antaa itseään, että sieltä saattaa tulla jotakin vastaan, mikä ei ole kivaa. Ja mä oon vasta vanhemmiten ja kokemuksen myötä ymmärtänyt sen, että se on aina niin, että se myöskin se, että jos ajattelee niin, että ei koskaan rakasta tai kiinny, niin sitten ei saa koskaan ikinä mitään. Että se sieltä aina voi tulla vastaan jotain ikävää, mutta se vaihtoehto on vieläkin ikävämpi, se, että ei koskaan rakasta eikä kiinny mihinkään. Että rakkaus ja kiintymys ja ystävyys on aina sen arvoista, että ottaa ne riskit, aina. Se on aina sen arvoista, että turpiin tulee. Mutta se on elämää, se turpiin tuleminen. Mutta joka tapauksessa sit on hirveän kiinnostava kirjoittaa tästä kaikesta. Sitä käsitellään niin kuin kirjoissa ja
juonissa ja sitten erilaisia ratkaisuja niille keksiä. Ja oikeastaan nämä mun ensimmäiset 10-11 romaania oli just tätä tämmöistä ongelmanratkaisua näissä mielissä. Sitten mä vaan ajattelin, että no nyt mä oon kirjoittanut aika paljon näitä ja mitäs uutta. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mä rupesin kirjoittamaan historiallisia romaaneja. Mä oon aina ollut kiinnostunut historiasta ja menneisyydestä. Se näkyy näissä mun tavallisissa romaaneissanikin se historia kiinnostus. Mä aina mielelläni menen takaisin siihen edelliseen sukupolveen ja mietin, että mikä sieltä sitten heijastuu tähän nykyiseen sukupolveen. Ja myöskin mä tykkään kirjoittaa eri sukupolvista just sitä varten, että musta on hämmästyttävää, että ihmiset ajattelee, että vanhat keski-ikäiset ja nuoret olisi jotenkin omissa suljetuissa ryhmissään. Musta se ihanne on, että nämä kaikki ryhmät pystyisivät niin kuin kommunikoimaan keskenään, koska siinä on jatkumo. Ne on kaikki niin kuin tavallaan semmoista yhteistä. Me jaetaan kaikki tämä yhteinen maailma ja se on hirveän hankala, jos nuoret ajattelee elävänsä esimerkiksi eri maailmassa kuin vanhat. Et musta kaikkien nuorten pitäisi aina mennä vanhainkoteihin tutustumaan vanhoihin ihmisiin voittaakseen ennakkoluuloisia vastaavasti niin kuin vanhojen ihmisten pitäisi tutustua nuoriin ihmisiin, jotta he eivät ajattele, että nuoret on kaikki tietynlaisia, koska ei ne ole. Että kaikki on omia yksilöitä ja nämä ryhmät ei ole todellakaan semmoisia yhtenäisiä tai stereotyyppisiä. Mut joka tapauksessa se on, sitten mä ajattelin todellakin, että mä kirjoitan historiallisen romaanin. Ja mä rupesin valmistelemaan sitä historiallista romaania ja mä mietin, mistä ajasta mä sen kirjoitan. Ja mä ajattelin, että en mä uskalla kirjoittaa mistään kovin kaukaisesta, kun siihen pitäisi hankkia niin hirveästi tietoa. Historiallisiin romaaniin tarvitaan paljon tietoa historiallisista ajoista ja sen tiedon pitää olla aika tarkkaa ja aika oikeeta, koska lukijat ei tykkää, jos tekee hirveästi virheitä, niin katsoo, että se on jollain tavalla lukijan pettämistä. Ja mä itsekin katsoin, että se on lukijan pettämistä, jos ei kirjailija tee kotitöitään kunnolla. Ja mä valmistelin sitä aika lailla siinä, sillä välin, kun mä kirjoitin niitä muita kirjoja. Ja sitten mä valitsin 1920-luvun, koska se on se vuosikymmen, jolloin mun molemmat vanhempani on syntyneet. Ja mä valitsin jotenkin sen vuoden, jolloin mun isäni oli syntynyt. Mun isäni on jo kuollut, mutta mä aloitan sen siitä vuodesta 1921, koska se aika kiinnostaa mua, koska silloin Suomi on vasta tullut itsenäiseksi. Meillä on semmoinen uusi kansakunta, joka vasta totuttelee siihen, että se on itsenäinen kansakunta. Ei olla vielä moderneja, mutta ollaan modernin kynnyksellä ja se, niin kuin se muuttuva maailma siinä just ja sitten se, että on koettu semmoisia suuria järkytyksiä, veljessotaa ja maailmansotaa ja Neuvosto-Venäjää siinä vieressä ja kaikkia tämmöisiä mullistuksia ja järkytyksiä, jotka on repineet perheitä ja kaikkia niin kuin hajalle. Ja, et siinä on jotenkin se on hyvin kiinnostava aika just se 20-luvun alku just sitä vaatia. Ja mä ajattelin, että tuon mä otan myöskin se, että koska mulla on jotenkin semmoinen oma kokemus siitä, koska mun isäni ja äitini on eläneet sen ajan. Varsinkin mun isäni, joka oli se vanhempi, niin se on niin kuin, että siihen mulla on vielä semmoinen kosketus siihen. Ja sitten mä valitsin semmoisen päähenkilön, joka oli samaan ikäinen kuin mun isoäitini. Niin se jotenkin se lisäsi vielä sitä semmoista, että mulla on semmoinen side vielä siihen aikaan. Kun mä selailen mun perhealbumia, niin mä saan semmoinen kosketuksen, että se ei ole niin kaukainen ja kummallinen aika kuitenkaan, että mä pääsen siihen helpommin sisälle. Ja sitten mä aloin tehdä niin kuin sellaista taustatutkimusta siitä ajasta. Ja sitten mä totesin, että se 20-luku oli Suomen rikollisin aikakausi. Ja silloin tapahtui henkirikoksia ja kaikkia muita rikoksia enemmän kuin koskaan. Ja siihen oli toki useita syitä, esimerkiksi kieltolaki ja sitten ihan vaan se, että kaikilla oli hirveän paljon aseita kotonaan. Ja sitten kun aseita kotona, niin kuin Amerikasta näkyy, niin niitä käytetään sitten. Ja sitten oli semmoisia paljon traumatisoituneita miehiä. Se aiheutti myöskin niitä semmoisen rikollisuuden aallon, että turvauduttiin väkivaltaan helpommin. Ja sitten mulla heräsi semmoinen ajatus, että mä kirjoitan rikosromaani, joka sijoittuu 20-luvulle. Ja sitten mä huomasin, että mä oon niinku tosi pulassa, kun mun täytyy aloittaa kaksi tämmöistä yhtä aikaa tämmöistä projektia, jota mä en ole tehnyt koskaan aikaisin. Mä en ole koskaan kirjoittanut historiallisia romaaneja, mä en ole koskaan kirjoittanut dekkareita, ja mun täytyy opetella molemmat yhtä aikaa. Et se oli vähän hankala se alku, ja täytyy itseäänikin vakuutella, että mä osaisin niitä kirjoittaa. Että
Ja siis mä ehdotin vaan kustantajalle, että mitäs jos mä kirjoittaisin nyt tämmöisiä historiallisia dekkareita 20-luvusta. Ja kustantaja vähän kakisteli siinä, että kun nämä ikään kuin nämä mun aikaisemmat romaanit meni ihan hyviä, niillä oli uskollinen lukijakunta ja yhtäkkiä sitten tämmöisiä. Se ei ole mitenkään välttämättä viisas veto kirjailijalta vaihtaa yhtäkkiä niin kuin lajityyppiä. Et yleensä kirjailijat kirjoittaa samaa, millä ne on aloittaneet. Että jos ne aloittaa dekkaristeina, ne pysyy dekkaristeina. Mutta ei niin, että ne ensiksi kirjoittaa tällaisia kirjoja, että ne yhtäkkiä rupeaa kirjoittaa tollaisia kirjoja. Et se niin kuin usein se lukijakunta sitten hämmentyy ja katoo jonnekin. Ja se on kirjailijan painajainen, että hänen lukijansa katoavat. Mutta mä sitten uskalsin ottaa tämän riskin, koska mä ajattelin, että mä kirjoitan kuitenkin siitä 20-luvusta ja rikoksista aika lailla samalla tavalla, kun mä kirjoitan ne muutkin kirjani, että mä keskityn ympäristöön, ihmissuhteisiin, semmoiseen, mihin mä oon keskittynyt muissakin kirjoissani, että se rikoksista voi syntyä se juoni, mutta se kiinnostavaa on oikeastaan se kaikki muu. Ja mua kiinnosti ennen kaikkea se aikakausi, se 20-luvun alku, kaikki ne, mitä silloin tapahtui, minkälaista oli elämä silloin ja sitten ne ihmiset, minkälaisia ne oli, miten ne eli, miten ne teki elämänvalintoja, niin kuin, miten ne valitsi aviopuolisoita, miten ne valitsi ystäviä, miten ne niin kuin suhtautui vanhempiinsa. Jopa tämmöinen jännittävä asia, että mä salakuljetin sinne sen mutkikkaan vanhempisuhteeni jopa näihin rikosromaaneihin, että tällä päähenkilöllä on hyvin niin kuin ristiriitainen suhde vanhempiinsa ja jopa niin kuin nuorempaa veljeensä ja sitten myöskin vanhempaa veljeensä, joka on kuollut, kaatunut niin kuin sankarivainajana ja hänellä on niin kuin hyvin ongelmallinen suhde myöskin tämän sankarivainajan takia, koska hänellä on semmoinen tunne, että hän itse ei koskaan niin kuin täytä sitä miehen kuvaa, mikä syntyy sen sankarivainajan rinnalla. Ja kuitenkin se sankarivainaja on sitten niin kuin se, joka sitten auttaa hänet pois siitä omasta elämästään takaisin niiden rikkaiden sukulaisten luo, jotka näkevät sen sankarivainajan ja luulevat, että se on jokin takuu hänen myöskin hänen itsensä tämmöisestä jostain tämmöisestä sankaruudesta ja sotilaallisuudesta, jostakin semmoisesta asiasta, mitä hän ei niin kuin välttämättä sitten täytä näitä mittoja, niin hänellä on hyvin semmoinen ristiriitainen tunne koko tämän perheensä kanssa ja sikäli voi sanoa, että mä oikeastaan mikään ei ole muuttunut. Siellä on ne samat perhe- ja vanhempikuviot ja myöskin ne avioliittokuviot on ihan täsmälleen samanlaiset. Ja sitten siellä on myöskin tämä tämmöinen ympäristökuvaus ja historiakuvaus, mitä mulla aina on ollut aika paljon. Niin ne on oikeastaan vaan dekkareita, jotka jatkaa mun muiden kirjojeni niin kuin teemoja. Et sikäli voi sanoa, että ainakin mun vanhoille lukijoilta on tykänneet mun aikaisemmista kirjoista, niin älkää nyt ihmeessä säikähtäkö, kun ne on ihan samanlaisia kuin entiset, niissä on vaan dekkarin juoni. Ja ne on sijoitettu 20-luvulle. Mutta tosiaan tästä sitten mä sen verran innostuin tästä aiheesta, tästä ajasta ja siitä, niin kuin siitä tavasta kirjoittaa. Ja myöskin näistä henkilöistä, joita mä kokosin tämän päähenkilöni ympärille. Mä jollain tavalla viehdyin heihin hyvin suuresti. Et jollain tavalla mä kiinnyin. Se on ollut näissä aikaisemmissa mun kirjoissani aina se ongelma, että kun mä oon luonut sen maailman ja luonut ne henkilöt, ja joka kerta, kun mä oon saanut sen kirjan loppuun, ja mulla on tullut semmoinen aivan hirveä tunne. Et ihan niin kuin mä joutuisin hyvästelemään mun ystäväni. Et mulla on aina semmoinen tunne, että mä en koskaan enää pääse siihen maailmaan, ja mulla on tullut semmoinen hirveän surullinen olo, ja semmoinen ero kaipuu ja semmoinen käsittämättömän erikoinen olo, koska sitä, ne on kuitenkin kuviteltuja henkilöitä, mutta kuviteltuukin henkilöihin voi kiintyä. Ja kirjailija yleensä kiintyy henkilöihin tavalla tai toisella, jopa niihin pahiksiin ja ilkeisiin ja inhottaviin ihmisiin, jotka on hyvin kiinnostavia yleensä kirjoittaa, just ne semmoiset ei niin hyvät ihmiset, niin se on ollut aina ongelma, mutta nyt huomasin, että mä kirjoitan sarjakirjaa, niin mä voin pitää ne samat ihmiset siellä. Se on tietyllä tavalla erittäin tyydyttävää. Mutta se sitten jollain lailla edellyttää myös, että niistä ei kerro heti kaikkea, että sinne jää varalle kaiken näköistä sinne,
sinne menneisyyteen ja nykyisyyteen, mitä sitten, että niin kuin ne pystyy yllättämään nämä ihmiset, niistä tuo uusia piirteitä esille. Myöskin tästä päähenkilöstä, joka on aika hyvin kuvattu, niin hän sitten niin kuin kehittyy. Niin kuin mä oon yrittänyt kirjassani tätä päähenkilöä tästä kirjasta numero 1 niin kuin kehittää sitten sen luonnetta niin kuin siihen seuraa niin kuin tänne kirjojen kuluessa, että hän muuttuu ihmisenä. Näitä nyt on ilmestynyt näitä dekkareita, joiden päähenkilö on tämmöinen Björk-niminen nuorehko mies. Hän on 27-vuotias siinä ensimmäisessä kirjassa. Tietysti joku voi ajatella, miksi ihmeessä mä otan tällaisen päähenkilön, kun mä itse en ole nuorehko mies. Mutta sehän on tämä kirjailijan ihanuus, että sitä voi kirjoittaa muustakin kuin itsestään. Ja kuitenkin sitä kirjoittaa aina itsestään. Että usein kun ihmiset kysyy siinä, kun mä mun esikoisromaani, että onko siinä, että minkä verran niissä henkilöissä on mua itseään, niin se mies on aika lailla yksi yhteen mun oma kuvaani. Se nainen ei ole, naispäähenkilö ei ole mun oma kuvaani, mutta se mies on. Että mä usein, sillä tavalla kun mä piilotan itseni, niin mä vaihdan myöskin sen sukupuolen. Että mä niin kuin sillai piilottelen siellä. Että usein en olekaan se, mikä todennäköisesti näyttää olevan minä. Että mä pistän enemmän niitä omia ominaisuuksia niihin miehiin ja sitten välillä niihin nuoriin enkä niihin vanhoihin. Että se on semmoinen kirjailijan tapa leikkiä, semmoista piiloleikkiä myös. Niin itse asiassa mulla on aika lailla yhteistä tämän herra Björkin kanssa, joka on se päähenkilö. Sillä on yhteistä myöskin aika paljon tämän mun isoäitini kanssa, joka on syntynyt samana vuonna kuin hän, koska mun isoäitini oli eräänlainen snobi. Hän oli hyvin köyhä, mutta hän tykkäsi pukeutua hyvin. Hän jakaa tämän ominaisuuden tämän mun päähenkilöni kanssa. Tämä mun päähenkilöni on kirjasarjan alussa köyhä, mutta tykkää pukeutua hyvin. Hän on snobi, siis semmoinen tietyn sorttinen snobi ja nousukas. Ja myöskin semmoinen, just semmoinen, mistä mä puhuin tässä alussa, kun mä puhuin sitä kirjailijuudesta, että yritätkö sinä olla parempi kuin muut, niin mun isoäitini aina sitä sanottiin, että yritätkö sinä olla parempi kuin noi muut. Ja tämä Björk yrittää olla parempi kuin noi muut. Että hän on semmoinen ihan tietoisesti jopa sellainen, että hän yrittää ulos siitä omasta niin kuin lähtökohdistaan. Ja toisaalta sitten hänellä on semmoinen ristiriita, että kun hän sitten pyrkii pois siitä omista lähtökohdistaan, niin sitten kun hän päätyy sitten sinne takaisin sinne niin kuin sen aatelisen toisen sukuhaaran luokse, niin hän tuntee aina olevansa huijari. Et se on semmoinen tietyn sorttinen ongelma hänelle myöskin, että hän on aina semmoinen tunne, että hän näyttelee ja hän on huijari, että hän oikeastaan ei kuulu tänne. Ja milloin ne huomaa, että hän huijaa. Tämä on mulle itselleni aika lailla tuttu tunne, koska mä oon siis mun isovanhempani oli työväenluokkaisia ihmisiä, siis köyhiä ihmisiä, aika köyhiä. Ja mun vanhempani sitten ponnisti keskiluokkaan ja minä sitten puolestaan olen ponnistellut tämmöiseen akateemiseen luokkaan. Mutta ei se ole noin helppoa, kun sen sanoo, että sitä tuntee aina silloin, kun on tämmöinen tausta, niin sitä aina tuntee olevansa huijari. Mä tunsin hyvin pitkään olevani huijari. Et nyt mä oon lakannut tuntemasta olevani huijari. Mä oon ollut tässä asemassa tarpeeksi kauan, mutta silloin kun mä olin nuori, niin mä tunsin yliopistossa koko ajan, että mä oon huijari, koska mä olin ensimmäinen joka suoritti yliopistotutkinnon. Ja se aina tuntui siltä, että ne kaikki muut oli, niillä oli kaikilla muilla oli erilainen tausta kuin mulla. Siinä mä huomasin myöhemmin, että se oli harha, että siellä oli paljon muitakin, joilla oli samanlaisia taustoja, mutta ne ei vaan näyttäneet sitä, koska ne kaikki huijas. Sillä tavalla, että kukaan ei halunnut näyttää, että hei, mä tuun tämmöisestä taustasta. Että kaikki yritti niin kuin olla jotain hienompaa kuin ne oli. Ja jotkut tietysti toki oli, mutta ei kaikki. Mutta tämä on semmoinen, tämä huijarius on semmoinen, minkä mä myöskin yhdistän tähän päähenkilöön. Että siellä on aika paljon semmoista taas sellaista samaa, mitä muissa. Mutta se on myöskin jännittävä kirjoittaa niitä rikosjuonia. Se on aika hauska itse asiassa. Dekkareita ei ole helppo kirjoittaa, mutta niitä on yleensä hauska kirjoittaa, sitten kun oppii tavallaan ne tietyt säännöt
koska siellä on tietty semmoinen formula dekkareissa. Siellä pitää olla aina syyllinen, sitten pitää olla jonkinnäköinen rikos ja sitten sillä pitää olla motiivit ja sitten pitää olla semmoinen reitti, mitä pitkin se salapoliisi pääsee sitten sinne selville. Et se täytyy aina niinku keksiä uudelleen. Et se on eräänlainen semmoinen niinku laskutehtävä, mikä pitää suorittaa. Ja mä oon aina tykännyt laskutehtävistä ja shakkitehtävistä, niin se on niinku eräänlainen semmoinen laskutehtävä tai shakkitehtävä, minkä mä sitten luon. Ja tietysti mä rakastan näissä Björk-kirjoissa myöskin sitä 20-luvun maailmaa, sitä, että saa luoda semmoisen historiallisen kuvan ja saa niin kuin luvan ihan tutkia sitä valokuvista ja arkistoista ja vanhoista lehdistä, kaikista tämmöisestä, niin kuin kuvitella sen maailman uudelleen. Se on hauskaa. Se on se antoisa asia myöskin. Mä oon saanut koulutuksen siihen, että mä oon koulutukseltani tutkija, niin se on mulle jotenkin luontaista, että mä teen tämmöistä tutkimusta ja sitten muutan sen fiktioksi nykyään. Mä aikaisemmin muutin sitä faktaksi ja nyt mä muutan sen fiktioksi vaan, että se on se ero. Joo, että näitä on nyt ilmestynyt tänä 9 yhteensä tänä keväänä toukokuussa ilmestyi 9 osa tätä Björk-sarjaa ja niitä ilmestyy sitten lisää sen niin pitkään, kun mä tosiaan niin kun jaksan niitä kirjoittaa ja lukijat jaksavat niitä lukea tai odottaa, niin pitkään mä niitä sitten kirjoitan. Jotkut on kyseneet, että kirjoitaks mä näitä toisenlaisia romaaneja, tavallisia romaaneja vielä siinä sivussa, niin mä oon miettinyt, että joo, voisinhan minä, jos olisi aikaa. Yleensä se on kyllä vähän raskasta kirjoittaa monia romaaneja vuodessa. Ja yleensä, jos kirjoittaa dekkareita, niin dekkarin ystävät on semmoisia ihmeellisiä junttapullia. Et ne, niin kuin, ne olettaa, että se dekkari tulee samaan aikaan joka vuosi. Ja sitten jos niiden luottamuksen pettää, niin ne on ikään kuin aviomies olisi lähtenyt tai jotakin ihmeellistä. Jotenkin se on niin kuin, ne odottaa sitä ja sinun täytyy täyttää ne odotukset. Samalla tavalla kuin dekkarin lukija, myöskin sillä on tiettyjä odotuksia, se, että se syyllinen selviää sillä tavalla, että se lukija ei heti arvaa, kuka se on, mutta se on sitten semmoinen kuitenkin, että se on aika, että sitten kun se syyllinen tulee sieltä, niin semmoinen tunne, että no miksen mä toihan olisi pitänyt arvata. Että tulee semmoinen tunne, se on myöskin se dekkarin. Dekkarissa on nämä tämmöiset lukijan odotukset aika pinnalla, mutta jotenkin se, että mullakin on aika vähän kortilla, että katsotaan nyt, en tiedä miten. Mutta joka tapauksessa mä kirjoittaminen on nykyisin mun elämäni, että näin sitä voi maailman muuttua. Että mä olin kirjamessuilla kirjailijaliiton osastolla niin kuin päivystämässä, niin sinne tulee välillä ihmisiä, jotka tulee ihan kysymään että siitä niin omasta kirjoittamisestaan. Sillä on yksi eläkkeelle jäänyt mies tuli kysymään multa, että kun hän on jo 67-vuotias, voiko tässä iässä ruveta enää kirjailijaksi? Mä sanoin, että no totta kai voi ruveta. Että sitä on niin kuin 80-vuotiaita esikoiskirjailijoita, niin kuin Helmi Kellokumpu. Ja sitä on 90-vuotiaita esikoiskirjailijoita ja kuvataiteilijoita, jotka on niin kuin aloittaneet 80-vuotiaana. Että ei se ole koskaan. Taide on siitä ihana ala, niin kuin siis varsinkin kuvataide ja kirjailijoita. Muusikkous on vähän sikäli ongelmallista, että yleensä muusikon ura pitää aloittaa aika varhain. Mutta kirjailijana ja kuvataiteilijana voi aloittaa koska tahansa, ihan koska tahansa. Ja voi vielä luoda siitä urankin itselleen. Että mä oon tosiaan aloittanut päälle 40-vuotiaana ja ihan hyvä pitkä ura siitä on tullut. Ja tuotanto on todella suuri jo. Että se on jo niin suuri kuin semmoisella, että mä olisin tehnyt koko ikäni tätä asiaa. Että jos on vaan ahkera kirjoittaja, niin kyllähän sitä tuotantoa tulee. Mulla on tosiaan paitsi näitä kaunokirjoja, niin mulla on sitten niinku käännöksiä ja tietokirjoja. Mä oon kirjoittanut mieheni kanssa 2 tietokirjaa ja sitten mä oon kirjoittanut omiakin tietokirjoja. Että mulla on kaiken näköistä tämmöistä kivaa pikkutuotantoa. Mä oon jopa julkaissut runokokoelmaankin. Että sitä ehtii tehdä kaiken näköistä, kun vaan ryhtyy sille uralle. Usein se on ongelma, että kirjailijan työ vaatii paljon aikaa. Kirjoittaminen vie aikaa. Se on ihan siitä pirullinen homma. Ja kun on semmoinen päivätyö, niin usein ihmiset sanoo, että ei tarvitse millään jaksaa. Että se aika on aina niin kuin tuntuu, että sitä on liian vähän. Tai sitten kun sitä on, niin tekisi mieli levätä, ei jaksa kirjoittaa. Ja se on useampien kirjailijoiden ongelma myös. Yleensä kirjailijat ottaa sitten niin kuin jotain vuorotteluvapaata tai lomaa ja sitten ne kirjoittaa
lomillaan. Mutta aika monilla se on merkillistä kyllä, että kun pääsee eläkkeelle tai osa-aika eläkkeelle, niin sittenhän se kirjoittaminen alkaa. Et se tuntuu siltä, että näin se on. Mulla itselläni se alkoi just silloin, kun mä joudun työttömäksi, että mulla ei ollut niin kuin töitä. Ja musta se oli niin kauhea tilanne, koska mä olin koko elämäni tehnyt töitä ja yhtäkkiä se oli 90-luvun lamaa. Ja yhtäkkiä mulla ei ollutkaan enää töitä. Musta se oli niin kuin katastrofi. Ja sitten mä täytin sen tyhjiön kirjoittamalla. Mä rupesin just silloin kirjoittaa, kun lapset oli tietyn ikäisiä ja ne ei enää vaatineet koko päivä huomiota sillä tavalla. Ja kun ennen, koska mä olin semmoinen kotiäiti, tosiaan meillä lapset kasvoi kotona ja mun mieheni oli myöskin koti-isä, että meitä oli kaksi kappaletta koti-ihmisiä siellä, koska me yliopistolla, Helsingin yliopistolla oli ollut varaa maksaa meille työhuoneita, niin me tehtiin molemmat työtä kotona, jolloin ne lapset oli myöskin kotona sitten koko aika tietysti, ja ne jotenkin vei aika paljon aikaa sitten. Mutta toisaalta ne tottu siihen koko ajan, että kun vanhempi istuu työpöydän ääreen, niin lapsi tekee omia, ja sitten kun vanhempi nousee työpöydän äärestä, niin lapsi hyökkää kimppuun. Ja nyt se on vapaa. Et jotenkin se niin kuin me tehtiin myöskin vuorotyötä näiden lasten kanssa, että toinen oli ja toinen ei. Sitten aika pitkään meillä oli luennot esimerkiksi niin kuin aina päinvastaisina päivinä. Et mun miehenä oli tiistaina ja torstaina ja mulla oli maanantaina ja keskiviikkona, niin että ne lapsi, aina on joku lasten kanssa, että meillä on tämmöinen vuoroveto. Mutta kun nämä lapset tosiaan osasi omillaan olla ja sitten kun mulla oli tämä työttömyyspaino, mua ahdisti aivan suunnattomasti. Mä oon semmoinen mahdoton työmyyrä. Ja kun mun piti vielä mennä työvoimatoimistoon ja kirjoittaa sinne se työtön. Ja sitten se täällä semmoinen työllistymiskurssi, mikä ahisti mua aivan suunnattomasti. Ja sitten jotenkin se kokemus siitä, kun mä katselin niitä työilmoituksia siellä työvoimatoimiston seinällä, missä ne jotenkin ne vaatimukset oli uskomattomia, että 20-vuotias, jolla on 10 vuoden kokemus ja 3 tutkintoa. Et jotenkin mikä ihmeen ihmeitä ne pyytää nämä. Eikö ne kelpaa tavalliset ihmiset näihin firmoihin, töihin tai mihinkään töihin. Et jotenkin tuntui siltä, että ne vaatimukset olivat niin uskomattomia, että mä en niin kuin omilla aika suurilla avuilla niin en pystynyt hakemaan mitään työpaikkaa. Mä en kelvannut mihinkään. Mutta tässä oli se hyvä puoli tässä työttömyyden semmoista mitättömyyden kokemuksen, se siirtyi lähes sellaisenaan mun esikoisromaaniin. Mun esikoisromaani päähenkilön mitättömyys tulee aika lailla mun omista kokemuksistani työvoimatoimistossa, että mulla on kaikki maailman tutkinnot ja taidot ja kyvyt oppia vaikka mitä, mutta mä en kilpaa. Ja se oli aika monen kokemus niin kuin lama-aikana. Ja se oli aika jännä tosiaan, että mä siirsin sen vaan sellaisenaan tälle miehelle. Ja siitä tuli sitten niin kuin mun esikoisromaani. Ja sepä sitten tuli mun esikoisromaani, joka on myynyt kaikista parhaiten mun kirjoista, koska siitä tehtiin elokuva. Ja se myi vielä toisen kerran, kun se elokuva tuli, että se on edelleenkin mun kaikkein parhaiten myynyt kirjani. Mikä on niin kuin semmoinen just se tosiasia, että ikävistä kokemuksista voi tulla jotakin, millä sä sitten elät ja elätät itsesikin. Se on jollakin tavalla opettanut mulle aika paljon siitä, että mitä ihminen voi kuitenkin itse tehdä, jos sillä on tällainen tilanne. Eihän se kyllä mitenkään sanottu ole, että tuommoinen kun aloittaa kirjailijuuden, niin sitten kustantaja ottaa heti käsikirjoituksen ja susta tulee kirjailija. Se oli niin kuin vähän semmoista arpapeliä. Se on aina vähän arpapeliä, että pääseksä sinne, saatko sä sen lottovoiton, että se kustantaja ottaa. Ja mä ihan tiesin vaan sen alun perinkin, että se on arpapeli. Että kun mä lähetin ne kustantajalle, ne käsikirjoitukset, mä lähetin 2 kustantajalle, niin mä olin varautunut siihen, että mä odotan vuoden. Ja mulla oli siksi vuodeksi jo tekemistä. Mutta ainoa vaan se kustantaja Pirula, niin se ensimmäinen vastasi 2 viikon kuluttua. Ja sitten kaikki mitä mä olin varannut ne tekemiset, niin sitten ne kaikki jäi. Että se oli tosi rasittavaa sitten, että muuttui sitten ihan suunnitelmat. Mulla oli muun muassa väitöskirja loppusuoralla just silloin, kun mä jätin ne käsikirjoitukset. Ja kuinka ollakaan, mä jäin niin paljon kirjoittaa niitä kirjoja, että se väitöskirja seisoi. Ja mä odotin aina sitä hetkeä, jolloin mä voin kirjoittaa sen väitöskirjan. Sitä ei koskaan tullut, jolloin mä päätin, että nyt mä otan sen hetken. Ja mä kirjoitan sen väitöskirjan samalla, kun mä kirjoitan romaaneja. Ja sitten mä kirjoitin sen. Että mä onnistuin lopulta tekemään sen väitöskirjan. Mutta se ensimmäisen kirjan julkaiseminen jollain lailla, mä huomasin, että ei pidä niitä suunnitelmia myöskään tehdä liian tiukoiksi, koska elämä on semmoinen, että siinä saattaa sattua tämmöinenkin myräkkä, että susta tulee kirjailija.
yhtäkkiä. Sitä huomaat olevas kirjailija. Ja mulle kävi todellakin niin. No nyt mä oon puhunut aika lailla tämmöisen aika hyvän hötäkän 45 minuuttia kamalaa. Mä yhtään ihmettelin, jos teillä päät nuokkuu siellä. Tämmöistä jaksa kuunnella tämmöistä pitkää pötköä yhteen menoa. Ja nyt mä toivoisin, että teillä olisi jotain kysymyksiä mulle. Että joo, sieltä tulee heti kysymys. Kiitos. Mikrofoni vaan. Niin. Kuinka hyvä lause on syntynyt heti? Pitääkö korjata sanajärjestystä tai lausua ääneen? Kuinka hyvä lause syntyy? No mulla toi on aika tärkeä tuo ääneen lukeminen. Mulla aika lailla on semmoinen tunne, että jos mulla on semmoinen tunne, että joku, tai siis voi sanoa, että jos musta mä oon joku epävarmuus jonkun kappaleen tai lauseen kanssa, niin mä luen sen ääneen aina. Pitkään mä luin myöskin kaikki tekstini ääneen. Mutta mä teen sen vielä nykyäänkin aina silloin, jos mulla on semmoinen tunne, että joku tässä ei toimi. Niin mä luen sen ääneen, koska se on se, missä tulee esille kaikki ne virheet. Että sen täytyy kuulostaa hyvältä luettuna ääneen. Se on aika lailla tärkeä asia, vaikka sitten kirjoitettu ei ole sama kuin puhuttu, mutta kuitenkin. Että esimerkiksi semmoiset rytmin notkahdukset, niin ne tulee esille vain kun sen, usein vain kun sen lukee ääneen. Semmoinen just nimenomaan se lauseen rytmi on sellainen, joka on ihmisille ominainen. Ja mä oon itse siitä aika tarkka siitä, että minkälainen mun lauseiden rytmi on. Ja jos auta armias, jos joku menee korjaa sitä, mä suutun siitä tosi suuresti. Se on ikään kuin joku kajoaisi mun, niin kuin rupeaisi niin kuin järjestää mulle jotain plastiikkakirurgiaa mun kasvoihin. Että ei se, niin kuin, se on niin kuin semmoinen, että paljon asioita voi korjata, mutta sitä mun lauseen rytmiä, se on mun omaani, se on ikään kuin mun ääneni, se on se mun ääneni ja sitä. Mutta siinä pitää olla kyllä aika tarkka, että se tulee oikein, koska välillä se menee niin väärin. Ja sitten varsinkin dialogissa, niin mun täytyy usein lukea ääneen ja dialogin repliikit. Koska ne ei ole välttämättä mun ääneni, ne on jonkun toisen ääni. Niin mun täytyy harjoitella niitä välillä, että mä tietäisin, että tämä ihminen, sillä on tämä ääni, se puhuu näin. Koska se dialogi ilmaisee aina luonnetta. Ihmiset tulee dialogiin sisään niin kuin just niin kuin sillä omalla luonteellaan. Toiset tulee epäröiden ja toiset tulee suoraan ja toiset tulee niin kuin sillä tulla kiertoteitä ja toiset tulee niin kuin että sieltä tulee se luonne esiin ja se mitä haluaa ja mitä dialogi on semmoinen millä voi ilmaista kauhean monia asioita ja sitä varten sen kanssa pitää olla aika tarkka. Kyllä mä oon yleensä aika niin kuin semmoinen visukirjoittaja. Kun mä itse niin kuin teen tekstiä, niin mä, aina kun mä joka aamu esimerkiksi palaan siihen tekstiin, niin mä aina niin kuin tarkastan sen edellisen päivän tekstin ja niin kuin korjaan sen. Ja sitten kun mä saan luvun loppuun, niin mä korjaan sen koko luvun. Ja sitten kun mä saan isomman kokonaisuuden loppuun, niin mä aina palaan sinne alkuun takaisin ja sitten mä kuljen koko ajan ja niin kuin luen sitä äänen ja korjaan sitä. Et siinä vaiheessa, kun mun teksti menee esimerkiksi kustannustoimittajalle, niin se on jo korjattu. Mä oon jo korjannut sitä tosi moneen kertaan. Että nyt kun on nämä läppärit ja tietokoneet, niin sehän on niin kuin mahdollista, että kun mä aloitin kirjoittamisen, niin esimerkiksi tietokirjalla niin oli vielä kirjoituskoneet, niin mä muistan, minkälaisia mun käsikirjoitukseni oli silloin, koska mä aina korjaan hirveän paljon tekstiä, niin ne oli semmoisia, että niissä oli aina semmoisia niissä papereissa semmoisia loputtomia liuskoja, jotka oli siinä B, C, D, E, A1, B, 1, 1, A, ja tämä tulee tähän, ja sitten kaikki ne, jotka luki niitä, niin oli aivan epätoivoissaan, että eihän näissä saa mitään selvää, koska se oli niin vaikeaa. Mun jotenkin ajatella siinä, kun mä teen sitä tekstiä, niin ajatella, että se on lopullinen. Mä aina ajattelen, että tämä on jotakin, jota mä muokkaan, jonka mä ajattelen uudelleen. Joka mä sitten, kun siihen tulee lisää tekstiä, niin mä palaan siihen ja muokkaan sitä taas ja muokkaan sitä taas. Mä oon semmoinen intohimoinen tekstini korjaaja. Mä oon myöskin intohimoinen toisten tekstien korjaaja. Mä oon tehnyt myöskin tämmöistä niin kuin tekstin korjausta ja tällaista, mitä kutsutaan nimellä copy editing, niin mä oon tehnyt sellaista. Ja mä oon tehnyt myöskin mainostekstejä, mä oon tehnyt kaikennäköisiä tekstejä, että mä oon, niin kuin tiedän, että mitä tekstillä tehdään. Se on hyvää harjoitusta tekee erilaisia tekstejä. Mutta toi on aika tärkeä toi, että mä luen sen usein ääneen. Se rytmi on tärkeä, lauseen rytmi. Ainakin mulle se on tärkeä, en mä muista tiedä, mutta mulle se on tärkeä. Oliko jollakulla mitään muuta? Mä ehdin tässä vähän hörppäistä vettä välillä. Tämä ei vastaa sitä kysymystä,
Mulla on jotenkin sellainen kokemus, että sä kovasti pidät henkilöistäsi. Että tiesit tästä Björkistä ja sitten näistä naisista. Siis kerta kaikkiaan ja samoin sitten tämä nuori poika, tämä apuri, niin mä oon nauttinut näiden hahmoista kovasti, että sinä varmaan myöskin. Kyllä, joo, mä tästä nuoresta, Frans Valkama, se on mun suuri suosikki, niin se varmaan näkyy siitä tekstistä, että tämä on tämmöinen poika, mistä mä pidän, että mä niin kuin jollain tavalla tykkään sitä ihan mahdottomasti, ja musta mä soisin siitä mahdollisimman paljon kaikkea hyvää, sitä vaikka mä nostinkin sen sieltä esille ja pistin Björkin niin kuin hoivaamaan sitä ikään kuin tämmöisenä vara-isänä. Sehän on, se pojalta niin kuin isä on kuollut ja silloin vaan tämä yksinhuoltaja äiti ja ne pienet veljet, että se on tavallaan tämmöinen köyhä kengän kiillottaja tsupparipoika silloin, kun tämä Björk törmää siihen, että Björk pitää sen niin kuin, paitsi että se pitää sen niin kuin maksaa sille palkkaa, niin se myöskin syöttää sitä. Että tässä, esimerkiksi tässä uudessa kirjassa, niin mun kustannustoimittaja sanoi, että kuinka monta kertaa se Valkama oikein syö siellä Björkin luona, kun ne tuntuu koko ajan vaan syövän ja syövän. Ne on vähän niin kuin viisikko retkellä, ne syö koko aika sitä, milloin mitäkin semmoista, mitä tämä Björk omassa keittiössään laittaa. Se on myöskin semmoinen kiinnostava asia, että tämä Björk tietysti laittaa itse oman ruokansa, kun hän on poikamies ja sitten se hänen innostuksensa siihen, kun hän häärii niin kuin esirinnan edessä keittiössä, niin sekin on jollain tavalla semmoinen hauska piirre, että hän on turhamainen ihminen, mutta hän jollain tavalla tykkää siitä itsellisyydestä keittiössään ja että hän osaa laittaa näitä yksinkertaisia ruokia ja hän viihtyy. Mä tosiaan tykkään, mä yritän kyllä olla pitämättä siitä Björkistä liikaa, koska se on vähän hankalaa, jos pitää liikaa päähenkilöstään. Silloin helposti tekee hänestä jollain tavalla täydellisen. Ja mä haluaisin tehdä hänestä vähän vähemmän täydellisen. Hän oli hyvin, tässä kirjassa alussa hyvin turhamainen, vähän semmoinen besserwisser, semmoinen, että ylpeä ja turhamainen ja semmoinen, ehkä vähän liikaa niin kuin semmoisen hienon elämän sokaisemaa. Ja sitten hänen piti mennä sinne Berliiniin ennen kuin hän jollain lailla sai semmoisen herätyksen ja säikähdyksen, että hän jollain tavalla tajusi nähdessään niin kuin sen kamalan köyhyyden, mikä siellä vallitsi. Ja ne itseään myyvät lapset ja naiset ja miehet siellä, pojat. Niin jotenkin hänelle niin kuin valkeni se ihan selvästi. Että vaikka hän oli ollut kotoisin, niin kuin hän oli kasvanut Kalliossa ja nähnyt sen työväen luokan asemaa, niin se semmoinen jollakin tavalla se taju siitä, että millaista elämä voi olla, niin hän niin kuin saa semmoisen shokin ja hänellä kestää kauan toipua siitä. Että se nimenomaan, mikä saa shokin, se semmoinen turhamaisuus ja se semmoinen hienon elämän glorifiointi. Että semmoinen, että hän niin kuin oli jotenkin niin kuin tajuaa, että on jotakin muutakin. Että hänestä katoo se semmoinen tietynsorttinen suurin pinnallisuus ja sitten se myöskin se semmoinen ylimielisyys, mikä on hänelle luontaista, että hän on ylimielinen esimerkiksi suhteessa tähän Martti Ekmanin, tähän, vaikka se Martti on hänen ystävänsä, niin välillä hän on niin kuin ihan sietämättömän ylimielinen, että hänessä on monta semmoista vikaa ja myöskin se, että hän on mahdottoman niin kuin semmoinen salaileva, eikä oikein luota näihin esimerkiksi tähän morsiameensa sillä tavalla, että hän uskaltaisi kertoa näitä asioita, että hän on jollain lailla semmoinen varuillaan oleva henkilö. Sekään ei ole ihan miellyttävä piirre, että on tämmöinen hirveän salaileva. Jotenkin se, varsinkin jos on tämmöinen päähenkilö, jota kuljettaa kirjasta toiseen, niin sitä täytyy varoa, ettei tee siitä liian pystyvää ja hienoa ja upeaa ja loistavaa. Se on jollakin tavalla semmoinen, se käy lukijoiden hermoille muuten, että lukijat ei rakasta täydellisiä ihmisiä, ei he rakasta jollain tavalla elämännäköisiä ihmisiä, ja siinä täytyy olla sitten tarkka. Mutta täytyy myöntää, että mulla on Valkamaan mun heikko kohta, mä tykkään hänestä kauheasti. Että hän on ehkä vähän liian pystyvä ja pätevä, kun mä jotenkin vaan tykkään hänestä niin paljon. Mä en vaan Valkamalle haluaisi minkäännäköistä tämmöistä mitään semmoista alennustilaa nyt luoda, vaan saattaakseni häntä maanpinnan. Mutta hän on aika vaatimaton poika, että hänellä on aika realistiset käsitykset siitä, mitä hän on ja mitä hänen elämänsä on. Niin ehkä hänelle ei tarvitse mitään tämmöistä koulutusta antaa sen kummoisemmin. Meillä oli tuossa eilen Marko Hautala vierailijana ja hän käski välittää itse asiassa terveiset sulle. Joo. Ja hän käski meidän myös kysyä sulta lukuvinkkiä. Oliko se nimenomaan
kaukokirjallisuudesta vai nimenomaan haamukirjallisuudesta taisi olla? Haamukirjallisuudesta. Niin, me olen tosiaan Markon kanssa tehnyt yhteistyötä. Me tehtiin semmoinen kauhunovellien kokoelma, minä kirjoitin, kuinka ollakaan, mä kirjoitin haamusta kirjastossa. Että se oli aika jännittävä niin kuin mä en muista mikä sen nimi on. Sen novellikokoelman nimi on Valkoiset varpaat. Että jos saatte sen käsinne, niin lukekaa ihmisiä. Siellä on kirjaston haamu. Haamu, joka niin kuin nimenomaan astuu esille, kun kirjastoon tulee sellainen määrätietoinen nuori johtaja, joka haluaa uudistaa kaiken. Niin tämä määrätietoinen nuori johtaja ikään kuin sitten, kun rupeaa tämä vanha henkilökunta siellä yrittää selittää, että ei näitä kannata nyt. Että ei nyt kannata. Siellä on sellainen takahuone, jonka se haamu on ominut itselleen. Ja ne muut tietää, että sitä hyllyä, joka on sen takaoven edessä, niin ei saa poistaa, koska muuten ei tiedä, mitä seuraa. Ja tämä uudistusintoinen henkilö, jolla on vielä jotenkin semmoinen, muistaakseni mä valitsin hänelle jonkun semmoisen nimen, joka oli joku semmoinen mies, josta mä en sattunut tykkäämään, joka aina julkisuudessa oli myöskin hyvin uudistusintoinen. Mä annoin hänelle vielä, mä olin jotenkin tosi pirullinen, että mä annoin hänelle vielä, mä en muista enää, mikä se nimi on, siitä on sen verran pitkä aika, mutta jotenkin tämä on semmoinen, että mä suosittelen, että Valkoisia varpaita, siinä on muitakin tosi hyviä novelleja, että kannattaa lukea, jos haluaa tykkää kauhukertoa. Ai, se on siellä, joo, se on siellä. Mikä se nimi on sen? Tämä herra Nylander. Nylander on se, joka on se vanha kirjastonhoitaja. Okay, mikä se on se uusi? Nuorempi informaattikko Harri Apunen täällä on. Apunen. Apunen. Se oli. Joo, Apunen oli silloin aika lailla tapetilla aina sanomassa. Kaikki ei semmoista, mistä mä en tykännyt, niin mä pistin sitä Apusen sitten sinne. Ja Apunen saa surkeasti surmansa vielä siellä sitten kirjassa. Kirjailijat voi tehdä kaiken näköistä. Että se on aika hauskaa. Mä en toivo Apuselle mitään pahaa. Että tää on ihan eri henkilö toki, mutta se jotenkin se Apunen nimi vielä musta niin kuin jollain tavalla tuo semmoisen henkilön, joka on semmoinen puuhaava ja hääräilevä ja työntää nenänsä joka asiaan. Semmoinen, että nimet on aika tärkeitä, koska ne luonnehtii ihmisiä. Että sen tietää jokainen kirjailija. Että välillä ne luonnehtii vähän niin kuin liikaakin ihmisiä. Niin kuin jotkut kirjailijat valitsevat semmoisia nimiä, jotka on hyvin luonnehtivia. Mutta mä yritän olla niin kuin semmoinen vähän hienovaraisempi. Mutta täytyy miettiä, että Apunen ei ollut ihan hienovarainen, jos niin kuin ihmiset muistaa, kuka oli Apunen. Mutta se oli aika hauska. Siellä on kaksi vanhaa kirjastonhoitajaa, jotka molemmat niin kuin katsoi näitä uudistuksia vähän sillä lailla, että ei tuosta ei hyvää seuraa, kun pannaan pois vanhoja kirjoja ja ruvetaan siirtelemään hyllyjä ja sitten niin kuin kaikkia semmoista muutakin semmoista pahaa uudistusta siellä tekeillä. Ehkä se oli jotenkin semmoinen, että mä sain päästää nämä omat pirulaiseni valloille. Se on välillä kauhukertomuksia just siitä vähän hauska kirjoittaa, kun siellä voi tuoda ne omat pelkonsa ja kauhunsa ja myöskin niin kuin semmoiset myöskin antipatiansa esille. Mä en ole ensimmäinen, joka tuon on tehnyt. Mä oon lukenut myöskin sellaisia kauhukertomuksia, missä mä oon huomannut, että kirjailijat tuulettaa omia kaunojaan aika lailla. Mutta tässä fiktiossa on semmoista erikoista. Mä oon kirjoittanut myöskin toisen kauhutarinan, jonka nimi on Suomalainen metsä. Ja se on se mun, koska mä itse rakastan metsää, mutta metsä on tietyllä tavalla pelottava. Se on pelottavaa muille kuin suomalaisille. Et mä oon välillä huomannut sen, että kun mä oon joskus vienyt ulkomaalaisia suomalaiseen metsään, ne kokee sen hyvin niin kuin pelottavana ja villinä elementtinä. Niin mä jotenkin otin sen ja toin siitä semmoisen, missä semmoinen mies, jota saneerataan ulos saa tämmöiset yritysvieraat niin kuin opastettavakseen tänne tämmöiseen luonnonvaraiseen metsään. Ja se niin kuin jättää ne sinne ja sitten se metsä ikään kuin kostaa. Mikä oli tavallaan, se on ihan hauska tarina. Hauska tarina, se oli niin hauska, että se pääsi niin kuin käännettäväksi myöskin. Se on käännetty usealle kielelle se novelli. Se ilmestyi Grantassa nimittäin, joka on tämä tämmöinen kansainvälinen lehti. Niin se oli semmoinen hauska. Mitäs mä voisin lukukokemukseksi antaa? No mä en tiedä kyllä, mitä mä nyt antaisin tässä nyt. Ihan heti. Mä suosittelen sitä Marko Hautalan uusinta. Tietysti se on aika hyvä kirja. Jos pidätte tosiaan tämmöisestä vähän karmivasta kirjallisuudesta, niin Marko on Suomessa sen kirjallisuuden ehdoton mestari.
mestarit, hän kirjoittaa kaikkein parhaimmat tämmöiset kamalat tarinat, jos tykkäätte siitä. Mutta jos tykkäätte ihan tämmöisestä perinteisemmästä, niin esimerkiksi jos tykkää historiallisesta niin kuin romaaneista, ja Kaari Utri, joka on nyt lakannut kirjoittamasta niitä, niin tämä Puuvilla tehtaan perijäsarja, esimerkiksi jos se on tuttu, niin se on aika kiva sarja semmoinen, just semmoinen, jos tykkää tämmöisistä, mitä mä sanoin, historiallisista perinteisistä romaaneista. Ja sitten jos tykkää semmoisesta modernimmasta, niin tämä uusi nobelisti, hänen tämä moninkertainen muistelmasarja, jota nyt ei taho saada oikein mistään sen jälkeen, kun hän sai Nobelin. Se on merkillistä muuten, että ne katoo kirjastoista, ne katoo kirjakaupoista, vaikka ne on siellä lojuneet ja valuneet ties kuinka paljon, että kun tämä tulee tämä Nobel, niin varmaan täälläkin, mä en tiedä, onko täälläkin käynyt se, että se vuodet on kadonnut täältä joka paikasta, että se usein käy niin. Mutta se on semmoinen, mitä mä suosittelisin, se on aika, ehkä ei se vuodet, vaan se isälle ja äidille. Se on ehkä semmoinen, mihin pääsee paremmin sisään, koska se kertoo semmoisesta niin ilmaisemmasta asioista, joka mullekin on aika tärkeä, että miten niin kuin suhtautuu semmoiseen isään ja äitiin, joita tavallaan niin kuin ihailee ja rakastaa, mutta jotka on ihan erilaisia kuin sinä. Että tämä kirjailija, tämä Ernohan lähti niin kuin työväenluokasta, hän oli työväenluokkainen isä. Ja sitten kun hän itse melkein uskaltanut kertoa, että hän akateemisesti kouluttaa itseään, kun pelkästään isä niin kuin suuttuu siitä, että hän vaihtaa niin kuin luokkaa. Ja sitten suhde äitiin oli yhtä semmoinen mutkainen. Se voisi olla aika kiva kirja, jos haluaa nyt olla niin kuin ajan hermolla ja lukea just jotain nobelistia, niin se ehkä se isälle ja äidille voisi olla aika kiva kirja. Se vuodet on aikamoinen jyntti. Jotkut kirjailijat kirjoittaa semmoisia ihan mahdottomia tiiliskiviä. Mä en kirjoita. Mä kirjoitin alussa semmoisia 500-sivuisia, mutta nyt mä oon hillinnyt hurjaa luontoon ja nyt ne on vaan niukasti 300-sivuisia. Mä ajattelin, että lukijaa kanssa loputtomiin kiusata. Mutta täytyy myöntää kyllä, että ihmiset menee siinä moneen luokkaan. Jotkut tykkää lukea hirveän paksuja kirjoja. Että se on varmasti ihan luonteesta kiinni, että ne tykkää niin kuin viihtyä siinä maailmassa mahdollisimman pitkään. Se on kai siitä kysymys. Tämä oli mulla niin kuin semmoisia tietynsoottisia suosituksia. Mä en tiedä, mitä tässä nyt ihan uusinta uutta. Mä olen jotenkin semmoinen kiusallinen ja käsittämätön tunne. Ei se ole käsittämätön tunne oikeastaan, mutta kiusallinen se on, että kun itse kirjoittaa, niin yhä vähemmän kerkiä lukea toisten kirjailijoiden kirjoja. Ja se on kauheita. Mä oon aina ollut semmoinen himoahne lukutoukka, lukenut monta sataa kirjaa vuodessa. Silloin kun mä olin nuori, niin mä luin niin kuin koko ajan. Ja edelleenkin luen koko ajan, mutta ainoa vaan, että sitä luettavaa tuntuu olevan aina yhä enemmän ja enemmän. Ja pitäisi lukea ne uutuudet, niin ei sitä oikein niin kuin aina. Mutta täällä on paikallisia hyviä kirjailijoita teillä Pohjanmaalla, jotka kirjoittaa hyvin. Niin mä aina itse tykkään lukea paikallisia kirjailijoita. Mä en tiedä paikallisista kirjailijoista. Mä oon itse, kun mä oon pääkaupunkiseudulta ja tuntuu, että se on semmoinen neutraali paikka, että siellä ei oikein ole paikallista kirjailijaa. Mutta mä oon niin kuin kesähämäläinen, niin mä luen usein niin kuin hämäläistä kirjallisuutta, jonka mä koen hyvin mieluisaksi, koska se hämäläinen metsä ja maisema ja maaseutu on niin kuin se mun sukuni maisema, ja mä koen sen hyvin läheiseksi. Ja mulla on yksi semmoinen kirjakin kuin Perijät, joka on semmoinen ylistys suomalaiselle pelloille, metsille ja viljalle, ja tämä päähenkilö on jotenkin semmoinen, se jotenkin niin kuin kuvaa sitä mun suhdettani siihen, että se on aika semmoinen lämmin ja hellä. Päähenkilö haluaa niin kuin helliä viljapeltoa. Hän on aina halunnut olla maanviljelijä, vaikka hän on pankkiiri ja yritysjohtaja, niin hän olisi halunnut aina olla maanviljelijä. Et se on jotenkin semmoinen, että semmoinen kannattaa aina lukea sekä paikallista että sitten kansainvälistä, että olisi niin kuin ajan hermolla. Mä luulen, että se olisi paras vihje ehkä. Kuinka hyvin te kirjailijana tunnette lukijan hermon rakenteen, sen pinnan tai juuren, kun sanoitte, että jokin asia ärsyttää lukijaa, niin onko teillä niin kuin syntynyt oma käsitys siitä, että mikä hermostuttaa, vai onko se teidän saamanne palautteen mukaisesti syntynyt käsitys? No se tulee aika monesta. Se tulee toki siitä, että minkälainen mä itse olen lukijana, että mistä mä itse ärsynyn. Mä sitten sitä niin kuin siirrän siihen, mistä joku muu ärsytys. Mutta kyllä mä oon saanut palautetta myöskin.
Että sitä ensimmäisen Björk-kirjan jälkeen mä saan aika runsaasti palautetta siitä, että kun ne on historiallisia romaaneja, niin mä en saa käyttää henkilöstä pronominia se. Että se tuli niin kuin sieltä, se tuli niin monelta ihmiseltä, että mä otin sen palautteen huomioon. Mä huomasin, että se ärsytti ihmisiä ja esti heitä lukemasta. Ja sen jälkeen mä vaan siirsin sen, että se saattoi käyttää ainoastaan dialogissa, jolloin se on puhekielisyyttä. Ja siinä varsinaisessa tekstissä niin mä muutin sen niin, että siellä aina henkilö on aina hän. Että se on semmoinen aika moderni piirre käyttää niin kuin semmoisena, jos on semmoinen kertoja, joka on sellainen niin sanotusti näkökulmahenkilö, niin usein se teksti kulkee hänen näkökulmassa ja silloin se näkökulma myöskin tuo sinne sen, että hän ajattelee toisia henkilöitä. Siinä on niin kuin ihan kuin se, usein on semmoista niin kuin sisäistä puhetta, niin kuin sitä sanotaan, ja silloin sitä saattaa käyttää toisista ihmisistä tätä niin kuin ikään kuin esinepronominia se. Niin no kiva. Okei. Okay. No mutta hyvä. Mutta tämä oli niin kuin valomerkki. Mutta tämä oli semmoinen, että mä otin sen huomioon, koska lukijoita täytyy kyllä kuunnella, että jos se lukijan suhde kirjan häiriintyy toista, niin se täytyy ottaa todesta. Ja mä otin sen huomioon, ja kun ihmiset on sitä sanonut, että mä sanon, että ensimmäisen kirjan jälkeen näissä Björk-kirjoissa, niin mä muutin sen asian kertaheitolla, koska lukijapalaute siihen vaikutti. Ja myöskin se, että jos lukijoita ärsyttää joku asia sillä tavalla, että mä huomaan, että se ei ärsytä vain yhtä lukijaa, vaan se ärsyttää useampaa lukijaa, ja se on jotenkin semmoinen asia. Sitä kannattaa aina niin kuin miettiä, että mikä siinä on. Ja puolesta, jos ne kiittää jostakin, ja sitten tulee, tämä kiitosta tulee monesta suusta, niin silloin kannattaa ajatella, että tuo on semmoinen asia, mitä mun kannattaa viljellä, ja siihen kannattaa satsata, ja se kannattaa tehdä mahdollisimman hyvin, koska se on ilmeisesti se, mikä puhuttelee lukijoita. Tätä täytyy tehdä. Että kyllä se on aika tärkeää, varsinkin nykyään, kun kriitikot ei arvostele niin paljon, ei ole kritiikkejä lehdissä, tai sitten se on se sama kritiikki, joka kiertää kaikissa maakuntalehdissä, niin kun ei saa sitä kriitikoilta sitä semmoista kritiikkiä, niin kyllä lukijoita pitää kuunnella. Ja myöskin blogeja, jotka on semmoisia, niissä ne ottaa usein, siellä on semmoisia tavallisia lukijoita näissä blogeissa, niin niitä kannattaa katsella myöskin. Että mä tykkään itse kritiikistä, olipa se huonoa tai hyvää, koska se on se, mistä oppii. Ja se kritiikin vastaanottaminen on myöskin semmoinen, mikä on yksi osa tätä ammattia. Ja se täytyy ottaa niin kuin aina hyvin vastaan. Tähän voi liittää tosiaan tämmöisen hauskan anekdootin, että kun mä jätin sen ensimmäisen käsikirjoituksen kahdelle kustantajalle, niin se ensimmäinen kustantaja tosiaan vastasi heti, ja mä menin sitten sinne, joka on mun nykykustantaja, niin myöskin menin heti puhutteluun siihen, ja sitten kirjoitin sopimuksen siitä sitten kesällä. Ja sitten kesällä saman tien saapui siltä toiselta kustantajalta vastaus. Ja sieltä tuli vastaus, että olemme tutustuneet tähän kiinnostukselle, että se menee nyt toiselle lukijalle, mutta tämä ensimmäinen lukija lähetti 3 sivua erilaisia korjausehdotuksia. Ja sitten mä nolottin ihan hirveästi, kun mä olen muistanut sanoa, että hei, se meni jo. Ja mä sitten vaan kainosti otin ne 3 sivua korjausehdotuksia ja käytin ne hyväksi, mikä oli aika pirullista. Mutta toisaalta, kun ne oli jo tehty, niin miksi ihmeessä mä olisin käyttänyt ne hyväksi? Ne oli kauhean hyviä ne korjausehdotukset, ja mä liitin sitten vaan ne oman kustantajani korjausehdotuksiin, ja sitten ne auttoi mua sitten paljon parantamaan sitä tekstiä. Että aina mitkä keinot tahansa ihmisellä on parantaa tekstiään. Aina, mä muistan, että aina voi parantaa, että ainakin mun tekstiä voi aina parantaa. Mä parantelisin mun vanhoja kirjojani joka hetki, jos ei mua kustantaja kieltäisi mua, että et sä nyt saa enää ruveta kirjoittamaan niistä uusia versioita. Et se on vähän tuskallista, kun saa eteensä ne vanhat kirjat, että ai miten mä oon tonkin tehnyt noin, että mä nykyään osaisin tehdä sen paljon paremmin. Niinhän se on, että kirjoittajana kehittyy pakostakin, että nykyään mä en tekisi enää samoja asioita samalla tavalla. Välillä ei myöskään sitä varten, että se olisi väärin, vaan siitä, että mä oon itse muuttunut, mä sanoisin asioita samalla tavalla. Sitä varten mä suhtun aina vähän varauksella siihen, että kirjailijat tekee uusia painoksia vanhoista kirjoistaan, mutta välillä se onnistuu, mutta välillä ei. Mä oon jostain ollut vähän niin kuin pahoilla, niin kuin ihmiset on tehneet 60-vuotiaana, 20-vuotiaana tekemistään runoista uusia painoksia, niin se on se hankala, että siinä ei kuulu enää sit se 20-vuotiaan ääni, koska ihminen on erilainen 20-vuotiaana ja 60-vuotiaana, niin siinä ei myöskin menettää jotain, jos sitä kirjoittelee uudestaan. Mutta kyllä mä kuuntelen lukijoita hyvin tarkalla korvalla.
Mahtavaa. Kiitoksia oikein paljon, Virpi. Nyt saat hyvää kritiikkiä. Kiitos tästä oikein paljon. Erittäin mielenkiintoista, erittäin laajasti kerrottu, miten kirjailijaksi olet itse päätynyt. Kiitoksia oikein paljon, kun tulit tänne. Saa antaa aplodit. Kiitos, kiitos. Myöskin te kuulijat siellä striimien äärellä. Tämä oli tässä. Nämä storyfestit. Laulun sanoin on aika tullut kiittää ja kättäs puristaa. Me kiitetään todella paljon varsinkin Avia, aluehallintovirasto, joka mahdollisti meille tämän storyfestin. Ilman heidän hankeapuaan me ei oltaisi tätä pystytty tekemään näin laajasti. Kiitoksia kaikille paikallaolijoille. Ihanaa, että meillä oli yleisöä. Ilman teitä ei olisi kyllä pystynyt myöskään tätä tekemään. Kiitos striimin katsojille ja niillekin, ketkä katsovat näitä jälkikäteen. Monet näistä jää sinne tallenteeseen ja näitä voi katsella vaikka milloin, vaikka missä. Joten jälkipolville jää kyllä kaikki, mitä täällä on sanottu ja tehty ja muuta, mikä on musta tosi hienoa. Kiitos kirjastolle, meille, omalle tiimille, joka on tehnyt valtavasti töitä tämän Storyfestin eteen. Ollaan tehty kyllä hyvää työtä, vaikka nyt itse sanonkin, mutta saan sanoa, kuulun tähän porukkaan, meidän loistavaan kirjastoporukkaan, joka on mahdollistanut tämän. Kiitoksia kaikille, että ollaan voitu järjestää Storyfesti teille ja meille. Ja toivottavasti tämmöisiä pystytään järjestämään myös lisää ja saadaan lisää mielenkiintoisia vieraita vielä jatkossakin kirjastoon. Kiitos.